Mä jään nyt pienelle lomalle ja me nähdään ensi vuonna seuraavan kerran. Miksi et tullut kuukauteen video? Milloin uutta video? Teetkö pian taas videon? Etkä jo kuollut? Miksi sulta ei tullut video enää? Nyh! Moro! Pitkästä aikaa! Nyt on vuosi 2015 ja se tarkoittaa sitä, että tää on mun 20. vuosi. Että kiitos vaan onnitteluista. Tää on samalla myös mun 3. vuosi YouTubessa, joten it's kinda special year. Tänä vuonna mä teen erilaisia tavoitteita ja toivotaan, että pääsen tavoitteisiin sitten vuoden loppuun mennessä. Ja eiköhän vaan katsota ne läpi. Boom. Tee kaikkesi, että pääset opiskelemaan. Opi sanomaan ei! Ota sipsi! En! Syö terveellisesti ja liiku. Matkustele vielä kun voit. Panosta 100% kaikkeen, mitä teet. Enjoy! Onko teillä minkälaisia tavoitteita tälle vuodelle? Mun mielestä ehdottomasti kannattaa tehdä jotain tommosia, koska sit se tuntuu hyvältä, kun ne saavuttaa. Ja jos mä pääsen opiskelemaan, niin that's like amazing. Koska mä en halua toista välivuotta. Voi että, jos mä teen vuoden päästä video, mä oon silleen tässä toisella välivuodella. Niin ei saa käydä. Pidetään siitä yhdessä huolta. Ja sen takia teidän täytyy nyt ymmärtää, että mun täytyy luistaa tästä sunnuntai-julkaisusta pois. Kyllä mä yritän parhaani tehdä kerran viikossa videon, mutta ihan oikeasti nyt keväällä mä teen kaikkeni, että mä pääsen opiskelemaan. Mulla on ihan älyttömästi ennakkotehtäviä, joten se on nyt se ensimmäinen asia mun elämässä. Yrittäkää ymmärtää, kyllä niitä videoita tulee sitten kun tulee ja pysykää housuissanne. Mutta joo, tää oli vuoden eka video, tästä tää taas lähtee. Ja kertokaa ihmeessä kommentteihin, että minkälaisia videoita haluaisitte minulta tulevan nyt tän vuoden aikana. Ja semmosen jutun sanon vielä äkkiä, että helmikuun 2. päivä, maanantaina, ensi maanantaina, kannattaa olla silmät tarkkana Ilta-Sanomien sivuilla, koska silloin minä olen uutislähetyksessä ankkurina. Mulla on ihan ihka oma uutislähetys kello 15.15. Se on live-lähetys. Ja mitä tapahtuu, kun YouTubettajat on live-lähetyksessä? Voi hyvää päivää! Se mua ehkä eniten jännittää, joten tulkaa katsomaan paikalle, miten mä selviydyn. Mutta ei sen kummempia. Nähdään erittäin pian. Ja kiitoksia, että katsoitte. Moi moi!